Kyllä ralli on rouheta hommaa, sano Mäkinen Aaltoselle. Kun Morris Minilään puikotti Monte Carlo vuorelle. Vaan helppoa ollut ei meillä, ei tehdäs auton turvaa. Karuilla suoraan teillä, kurja joukkomme kun kurvaa. Ei tarvita, ei me tiimiä tallia. Ei oteta, ei me vatasesta mallia. Ei nakapuku porista pallia, tää on taivallista rallia. Samarin Dubai RAC ja kaikki me kuluttiin. Pankille kelpas kuusee, me pojat vaan ajettiin. Ei saatu me mainostakkia, hiki valui kaina lostaa. Sai voimalla hakea pakkia, paskasta laatikosta. Ei tarvita, ei me tiimiä tallia. Ei oteta, ei me vanhasesta mallia. Ei nakapuku porista pallia, tää on taivallista rallia. Ei tarvita, ei me tiimiä tallia. Ei oteta, ei me vanhasesta mallia. Well, everybody's heard about the bird. The bird's a winner. Well,